lopeta. Mitä nyt? Tämä ei ole oikein. Mut sä haluat tätä. Koittasit nyt rauhoittua. Miksi sä epäilet, että sä olisit paksunut? Sä et kans tajua. En niin, ja siksi mä yritän kysyä. Onko täällä puhunut kumilarinkaan? Mulla on menkat myöhässä. Tietääks Lari tästä? Mä itekin katoin vasta kalenteria ja tajusin. No siitä on ihan selvä homma. Jos tää on niin tuore tapaus, sä voit tehdä abortin. En mä vielä tiedä, onko mä raskaana vai en. Miksi sä oot siitä stressaantunut? Ajatko sä pitää sitä? Sä on vähän liian nuori mutsiksi. Idiootti! Miltä susta tuntuu? Simppeli, mutta kuitenkin aika kurmeessa, kun siihen laittaa oikealla... Moi! Lähtis ne sun kaverit jo? Saitis ne hommat tehtyä? Saatiin ihan tarpeeksi tälle illalle. Oliks hyvä leffa? No, sanotaaks näin, että oli ehkä vähän turha siirappinen meikäläisen makuun. Musta se oli just ihana. Ja mitä sä siitä siirappisuudesta tiedät, kun torkuit puolet leffasta? No oli se sitä ainakin rentouttava. Tämä ei suihku. Mikäs sun mieltä painaa? Miten niin? Kyllähän mä nyt näen, et sua vaivaa. Kerroit sä jo Iidalle, että sä epäilet Larin oleva homma. Mä en voi kertoa sille. On se varmaan tosi vaikeeta, mut kyllähän Iidan kuuluisi tietää totuus. Mut se totuus on nyt liian kauhea. Pelottaako sua, että Iida loukkaantuu? Mä oon loukannut sitä jo. Ai kun sä et kertonut sille heti. Mä olin Larin kanssa silleen. Millainen ystävä tekee niin? Mitähän sä oot? Ai moi. Mä yritän soittaa sulle vaikka kuinka monta kertaa. Oot vai? Mulla on vissiin puhelin äänettömä. Mä oisin tarvinnut sua. Mikä sulla on hätänä? Mulle selvisi yksi kauhea juttu. Se liittyy Lariinkin, mutta mä en halua vielä kertoa sille. Sä oot olla sille raskaan.